Ottelen 13.10. Fight-festivaalissa Wade Chotea vastaan, joka tulee Amerikan Yhdysvalloista. Wade on kokenut ammattilaisvapaa-ottelija. Rekordi taitaa olla tällä hetkellä 14-14. Tunnettu hyvästä jiu-jitsu-pelistä. Otellut tosi paljon kokeneita ukkoja vastaan, muun muassa Jens Pulverin kanssa täyden ja pystyssä viihtynyt jiu-jitsu taustallansa. Ja se on 175 senttiä pitkä, joten aika ranko tulee olemaan näihin meikäläisen mittapuihin nähden. Eli hirveä fyysinen ylivoima tulee olemaan siinä ottelussa. Olen harjoitellut tähän otteluun Niklas Wimbergin johdolla ja kovia sparreja on haettu Turusta, Porvoosta ja omasta Espoosta tietenkin. Täällä on kuitenkin aina paras mahdollinen paikka treenata. Ottelutaktiikka ei tule muuttua hirveästi entisestäkään. Et aluksi ottelu lähtee pystystä, niin lyödään pystys muutaman kerran, viedään nurin ja jatketaan siellä lyönteen matossa. Tulkaa kaikki katsomaan Fight Festival 3.2, kun suomalaiset kohtaa kovia ulkomaalaisia nimiä. Tervetuloa!